No niin, Jarkko, mihin me ollaan menossa? Pieksän mäelle oltais menossa Voutilaisen Nikon tiluuksille. Käydään vähän jumppaamassa tai katsotaan pystynkö minä jumppaamaan mitään, mutta vähän valokuvaushommia ja se on sellaista olisi ohjelmassa tälle sunnuntaille. Joo, mulla on kans vähän tuo haukkari semmonen, että katsotaan miten sillä nostetaan, mutta en ole aikaisemmin päässyt kokeilemaan, ilmeisesti tänään olisi ohjelmassa vähän Finger Fingers. Niin, just se. kokeilua, niin se on ihan mielenkiintoista. Katsotaan, se saattaa olla, että se tohon niinku, vähän niinku ylösnosto saattaa vähän tohon hauberiin ottaa, mutta katsotaan, nostetaan sen verran kun pystytään. Nimenomaan. Joku herrasmies sieltä on tosiaan tulossa vielä valokuvailemaankin, niin joo, näin mä ymmärsin kanssa, että olisi joku ihan ammattikuvaaja, niin sillä on varmaan joku apinasuodatin. Toivottavasti. Näinkö mä sitten miehistä on kyllä huono saada pahoja kuvia. Se on täysin totta. Se saattaa yllättyä, että kuinka kameran täydeltä sitä tulee kanssa niin kuvaa. Tässä on oikea poski kuvassa. Niin, kyllä. Pelkkiä lähikuvia ei, kun ne oli vaan vähän tuhtia poikia. Joo, ei ihan hauska lähteä viettää tällaista kesäistä sunnuntaipäivää Pieksämäen suuntaan ja katsoa, mitenkä Voutilaisellakin hommat rullaa. Kyllä. Niin. Se on hyvä, että mä oon ollut niin yksinäinen tällä kanavalla, niin nythän sä oot ollut käytännössä katsoa vähän niin kuin kaikilla videoilla tässä viime aikoina. Että vakio kasvoi. Niin, kyllä. Tämä on taas tämmönen joka viikkoinen jamo-spesiaali, ei muuten kuin tervetuloa vaan. niin. Mutta eiköhän me jatketa tota matkantekoa ja katsotaan sitten, että minkälaista urheilua me saadaan siellä aikaiseksi siellä Pieksämäen päässä. Joo, tehdään näin. Yritetään päästä tässä peräaikarun perässä pikkuhiljaa menee, koska minähän en niin tyhjin käsiaan, jos sieltä lähtee. Katsotaan, mitä kaikkea tästä matkan varrelta löytyy. Niin, sitä tiiä. Kyllähän se kaikenlaista tarvetta, niin kärry on hyvä olla aina mukana. Se on totta, jos ei muuta, niin sitten niin poimitaan vaikka marjoja kärrytä. Niin, nimenomaan, tai hiekkaa vähän hiekkasäkkiä. Niin jo. Tai jotain, kyllä me jotain keksitään. Niin, tai sitten kun se sun persen lihas räpsähtää irti lopullisesti, niin vieräytetään sut sinne yöllä liinalla kiinni. Huomaliinalla vaan keskeltä kiinni, niin kyllä se siellä pysyy. Niin, ja siinä onkin poliiseille selittämistä. Eli nyt voitte laittaa yhdessä semmoisen pitkän verran käyntiin tässä, että päädytäänkö tässä nyt sitten A. Iltasanomiin, B. Seiskalehteen vai C. Alipi. Vai D. sairaalan oman päivystykseen. Sekä jos ensimmäinen sunnuntai, kun sinne mennään. Totta. Eikä ensimmäinen sunnuntai, kun sinne mennään Pieksämäen reissulta. Eikä varmasti viimeinen. Ei, kyllä. Yes. Mutta ei muuta kuin katsotaanhan perillä. Enää.
Pieksämäki-turnee tehty ja ei toistaiseksi ainakaan tiedostettu, että olisi enempää revenneitä lihaksia tai niitä olisi pudonnut kyydistä muutenkaan. Ei enää. Joo, ei mitään mainitsemisen arvosta. Tällä kertaa enemmän. Enemmän kuin tullessa, kun lastattiin peräkärryitä, ettei sulle roipettakin vielä. Niin, kyllä. Nyt on taas pihakoristeita vähäksi näkään. Ja perhe tykkää. Se on, totta kai. Se on yhteinen harrastus, tuommoinen metalli ja muiden outojen raskaiden esineiden pihalle asettelu. Oh. Se on rauhakin vahvistuu, kun se leikkaa nurmikkoon, niin sitten siirtelee niitä aina siellä. Kyllä. Oho, eli joo. Yhteiseen hyvään tässä toimitaan. Niin jo, ei yhtään ei ole itsekään motiivit. Ei. Niin. Mutta oli ihan hauskaa. Tukki oli tosi outo punnertaa. Nämä isot tavallaan ei saanut, ne käsiaukot on isot, ei saanut sitä tukkia silleen tuettua. Mutta kyllähän se ihan hyvin nousi ulkosalla vaan ja pikkusen tommonen mäki lähtö tavallaan sinne. Niin. Joo. Oli aika mielenkiintoinen punnerella sitä, mutta... Alkuun tuntui tosi ouvalta, kun on tottunut, että saa noin forkut lyötyä sitä reunaa vasta niin kuin tukkoa. Että jos se joutui ranteiden varassa ensin, ennen kuin hokas, että miten se pitää nostaa. Niin. Mutta oli hyvä tukki kyllä punnertaa ja näin poispäin, että ei siinä mitään. Että... Se on vakaa, kun se on vähän. Toikin oli mitään 95,5 kiloa, kun se oli tyhjänä, niin se on aika... Niin, jotain sitä luokkaa se taas. Niin. 95,5 siinä oli tukin sisällä. Oli ihan jämäkkä punnertaa ja fingeriäkin oli hauska ensimmäistä kertaa kääntää, ei ole aikaisemmin tullut pyöritettyä. Sulla ei tosi antanut ei tota... Ei antanut, vierasi ei kestänyt sitä, joutui jaloilla potkimaan, niin se on tuo pakara, niin palasina nyt, että... Tai joku, en tiedä mikä, onko se nyt revennyt vai mikä siellä nyt on, mutta... Se kipeytyi jo siinä tukissa pikkusen ja... Ei uskotanut lähteä sitten jättiläisen sormen yrittämään edes muuta kuin vaan sen, että otti sen niin asennon siitä lähtöasentoon ja siinä se lähti. Niin, kyllä vähän hyvin tuntuma. Niin, nimenomaan. Joo, kyllä se raskas on. Ja tosi erikoinen, siinä tulee vähän semmoinen jännitys myös, että sä et tavallaan etene liian nopeasti, että sä ei jalat luista ja ei tipu päälle koko paska. Niin, kyllä se siinä käy höplästi, kun tulee tuohon solisluun paikkeille sieltä suorilta käsittelyissä. Lukkoon vähän matalemmaksi. Kyllä. Joo, säkin heitto oli odotettua itseltä aika paskaa. Sulla se lenti tosi hyvin, mutta... Niin. No joo, ihan ok. Tietysti ja vähän harmittaa se toinen säkki, mitä yritettiin. Niin sinne tuli jo vähän ruvasi takahampaat kiristymään, kun ei mennä. Niin siellä... Ei mennä, mutta sitten sitä vaan tahkottiin ja sitten loppui kyllä jo papu, että ei ollut räjähtävyyttä enää. Niin, ja se on tossakin, kun polkaset siihen säkiin perään, niin se joka ikinen kerta vihlas tuolta pakarasta. Ja... Niin, kyllä. Mutta se oli tietää, että käveleminen on taas tuskaa. Kun... Joo, se oli jännä se. Siinä oli siis siinä toisessa raskaammassa säkissä. Se ei ole paljon painavampi, mutta se on niin lyhyempi se remmi, mistä otetaan kiinni. Eli se heittokaari jää pienemmäksi, eli se on raskaampi heittää ja sitten siinä on... Se pyörivä se kahva. Kumikahva siinä, mikä niinku vaikuttaa sit siihen tuntumaan. Mulla on itellä ollut yksi semmonen lyhyt viilekkinen säkki, et se on, siitä mä tykkäsin sillä heittää. Se saa tavallaan heijattua, vaikka se ei se liikerata on niin pitkä kaareva, mutta siihen saa heijattua vähän jaloista enemmän sitten niinku voimaa siihen heittoon, mutta ei vaan niinku yksinkertaisesti. Tänään ei ollut se päivä. Niin, ja kun se on toki tuo heitto vähän semmonen, että kun sitä ei... Milloinkohan liian viimeksi on reenannut, kun säkit on vähän harvassa, niin ei niitä pääse sillä heittelemään, että pitää vaan saada se tatsi siihen löytää. Ja... Niin, se on ihan totta jo. Eihän se sinänsä, kun ennen älyttömän painavia on ne säkit, mutta nyt heitettiin 4,5, kun me heitettiin sitä. Niin, 4,5 metriä. Niin, kyllä se kuitenkin omansa vaatii sekin. Kyllä. Kyllä joo, ei kiviä me ei nyt sitten otettukaan, koska ollaan tarpeeksi riskeerattu noita hauisjänteitä tässä viime aikoilla Hukuniemen kisat ja sitten jopa tuo Fingal Fingeri niin on vähän semmoinen, että se ottaa siinä alkurykäisyssä siihen
Joo, sinä mä olin ekaa kanssa siinä fingerissä niin vihlastelta hauiksesta taas. Mutta nuo kuffit on ollut aika hyvä, että se saa sen paineen pois siitä, niin pysty sitten, mutta tosi varovasti pitää tehdä, kun siinähän vähän samaa niin kuin käytön samassa asennossa kuin kiveen nosta sitten, että niin on kyllä. Kämmenet kun on niin kuin tavallaan sisälle päin, niin silloin se mulla ottaa tuohon hauikseen. Ja niin päätinkin, että en enää tänä kesänä tai tänä vuonna nostele kiviä, että seuraavan kerran mitä nostan, niin on siellä Madridissa nostetaan sitä kumipalloa olka päälle, mutta tota, se on siitä sen ajan murhe, katsotaan tuleeko siitä mitään vai. Nyt pitää keskittyä siihen, että saadaan tuo pakara pelaamaan ja pääsee sinne Lontooseen sitten ees jossain kunnossa lähtemään. Niin, milloin kun se on? Lähdetään 10. päivä ensi kuuta. Eli elokuun 10. taas lähtee lentoja. Olisiko se ollut 13. päiväköhän se oli se? Joo. Ei ku 11-13 päivä, joo. Se on 3-päiväinen kisa. Niin kyllä. Että aikahan tässä loppuu kesken ja se vähän tuo semmoista omaa ressitilaa tähän hommaan. Että ne olisi niinku ne H-hetket, että pitäisi painaa jo täysiä niinku isommilla kuormilla, mutta nyt tää meni tälleen ei vähän mitään. Niin jo. Ennetään on parasta mitä on tarjota milloinkin. Nimenomaan ei se. Joo, ja pitää koittaa olla vaan ressaamatta, kun ei se vaan pahentaa tilannetta. Nimenomaan, joo. Sitten mä keskityn nyt sitten tän loppuajan niinku yrittää saada vähän painoa pois ja aerobista kuntoa vähän paremmaksi. Et. Kyllä. Näin on. Mut joo, ei oli kyllä. Kaikin puoli oli hauska pyörähtää Pieksämäellä ja oli hauska nähdä Nikoakin. Oli kiva, että tämä John oli meitä kuvaamassa. Tämä kaveri kertoi, että hänen niinku ajatuksensa on se, että hän kuvaa urheilijoita. Että kun yleensä tämmöisiä ihmeellisiä urheilulajeja ei harrasteta kovinkaan pitkään, että se on 10 vuotta ja sitten se niinku terävin kärki putoo pois, niin hän haluaa siitä jakaa niinku tavallaan näille ihmisille muistoja, että mitä alamäkipyöräilyä hän oli käynyt kuvaamassa. Ja niinku jotain esteratsastusta ja niinku crossfittiä ja kaikkea tällaista, että niinku niin, oli kyllä mukava oloinen kaveri ja hieno ajatus sillä, että itse entinen jalkapalloilija ja sanoi, että havahtui siihen, että hänen huippuvuosista ei ole mitään kuvia missään, että hän haluaa jakaa nyt muistoja sitten muille ihmisille, jotka tekee erinäköisiä ihmeellisiä asioita, niin ei kyllä, niin, ihan hieno niinku ideana. Kyllä joo, ja sen takia oli kiva kuvata vähän niinku tavallaan behind the scenes, että mitä se hänenkin kuvaaminen on. Mä laitan tonne Nessuboxiin myös hänen tota noin niin Instagram-sivulle linkin, niin voi käydä katsomassa minkälaista kädenjälkeä hän on tehnyt, ja todennäköisesti meidänkin sosiaalisista medioista hänen jälkeen varmasti löytyy, kun kuvia sieltä jossakin kohti tulee, niin on, nää on mahtavaa aina, että ihmisiä kiinnostaa ja ihmiset haluaa, niin kiitteli kovasti siitä, että tavallaan esiteltiin hänelle lajia, että pääs vähän sisälle, mikä on homman juoni. Ja niin kyllä. Niin, oli kyllä oikein erilainen treenata, kun joku kuvaa niin kuin stillikuvaa koko ajan siinä. Ja vaikka se hän ei niin kuin hirveästi meidän treenaamiseen puuttunutkaan, mutta no joo, ei se. Oli vähän niin kuin taustalla ottokuvia siinä, että ei sillä lailla ollut, mutta oli mukava kokemus tuokin. Olisi mukava se sillä lailla, että on niinku ammattikuvaaja, mikä ottaa kuvia, niin niitä kyllä niitä sitten mukava itsekin katsella vanhempana. Niin on kyllä, joo näin on. Että mitä kaikkea sitä on tullut tehtyä ja näin poispäin. Kyllä joo, ei kyllä. Ja, ja kyllä kun ei niinku itsekin kun aloittelin, niin paljon otettiin vaan valokuvia niinku kisoissa ja tolleen. Mutta sitten tietysti kun puhelimissa rupesi nuo kamerat paranemaan ja muut, niin sitten se meni siihen videoiden otteluun, että ei ole kyllä kovin montaa valokuvaa otettu viimeisen 4 vuoden aikana. Niin, ja sitten videotkin on vähän sellaisia, että ne ei julkaistaan mitä julkaistaan ja sitten puolet aina vähintään unohtuu, että niitä edes on. Ja sitten julkaisukelpoisesta, mitkä muistaa, niin niistäkin puolet on vielä sellaista, mitä ei halua näyttää. Tai niin, mullakin on varmaan niin tietokoneella ja muistitikuilla, niin varmaan 1000 tuntia on niin videomateriaalia.
mallia, että... Joo, mulla on vielä enemmän, niin. Koska mulla on kaikkien muidenkin materiaalit, mutta niin. Kyllä mä, niin kuin mä tein tuossa pari vuotta sitten se joulukalenteri, niin siinä mä vähän selasin lävitä sieltä niitä niin kuin tällaisia hauskoja pätkiä, tosi vaan itsestäni julkaisin niitä, mutta oli ihan hauska selata taaksepäin niitä, että... Toakin niin kuin just ainakin muistitikullekin, niin... Nehän ne hautautuu, ei niitä tuu kateltua niitä videoita sitten, ei, jos tää lähdet varotavasti etsimään jotain. Ja... Niin jo, kyllä se sitten kun tietysti ois vielä merkannut itse joskus aina ne tiedostot, että mitä on missäkin, ettei tarvitsi ihan jokaista videoa aina käydä läpi, kun jotain tiettyä päin etsimään. Niin se. Mutta onpahan nyt tallessa aina. Niin... Joo, yksi uusi kokemus lisää ja ehkä tääkin taas osaltaan vie sitä voimamieslajia eteenpäin, kun... Saahan taas. Ainakin yksi ihminen tietää nyt enemmän voimamiesurheilusta kuin... Niin, pintaraapas on tosi, mutta... Niin, mutta kuitenkin taas on vähän enemmän sisässä ja ehkä kuvien kautta sitten taas tavoitetaan uutta yleisöä, että... Niin, kyllä. Niin. Joo, sehän siinä aina on sitten, että kun ne laitetaan tonne jonnekin, niin... Tavallaan niinku normaali ihmisten nähtäville, niin sieltä sitten saattaa joku kiinnostua ja näin poispäin. Kyllä. Ei ole aina tää oma pieni pieri pyörii, mikä autoa toiselle paitaan vaan niin. Kyllä. Jees. Mutta eiköhän me pistetään nyt pillit purkkiin. Meillä nimittäin kamera taas vilikuttelee punaista valoa, että kohta loppuu akku ja ukoilla on liikaa asiaa. Ei muuta kuin kiitoksia ja muut treeneistä ja reissuseurasta. Ja ei muuta kuin nähdään taas ensi kerralla isompina ja vahvempina. Jep.